Ja näin saadaan Kärppien 07 junioreista haastattelusta Emil Kussander. Morjesta Emil. Moro. Ensimmäinen ottelu takana täällä Kuusamossa Thunder Rockia vastaan. Miltä maistuu? Teillä alkaa toinen ottelu sitten tässä hetkisen kuluttua. Miltä tuntuu tämmöinen? Onko aikaisemmin ollut tällä tämän pelejä näin peräkkäin? No ei ole, paitsi tuntumassa on ollut tänne vähän pelejä näin peräkkäin. Kyllä. Emil, mun on pakko ottaa esille nuo sun loistavat syötöt tuolla. Siinä pääsi sun syötöstä muutama pelaaja iskeen maaliin. Onko tuo sun tavaramerkki tavallaan tuo, että nämä syöttelet? Joo, ei. Enemmän tulee maaleja, mutta sitä ei syötellä. Enemmän tulee tehtyä maaleja? Joo. Kyllä, mutta oli hienoa nähdä kyllä tuo, että sä jakelet kiekkoa sillä, että et liian itsekkästi kumminkaan pelaa, vaikka maalinteko varmasti maistuu hyvältä. Miten Emil, kuka sulla on suosikki jääkiekkoilija? Aho. Sebastian Aho. Pistä kopot, meillä on samat. Mahtavaa. Onko muuten, miten lähtenyt tämä kausi liikkeelle Emilille? Ihan hyvin. Sulla isä pelaa tuolla Kiseessä. Tuleeko käytyä Kiseen pelejä kattoa? No ei ole tällä kaudella tullut pelannut, mutta välillä. Ja Kisejä kannatat ehdottomasti. Joo. Meillä on samat joukkuit, mitä me kannatetaan. Miten sitten Emil, tuleeko sulla uutiilla käytyä? Tulee, kävi jo eilen. Eilen, onko teillä jo uutiit valmiina? Siellä Kastreenissa välivaiheella. Jaa, siellä uutiit Kastreenin kentällä. Emil ollut eilen siellä. No niin, ei muuta kuin kaikille junnulle tiedoksi. Eli Oulussa Kastreenin kentällä uutiit valmiina, niin sinne vaan pelailemaan. Emil Kussander, sulla on mahdollisuus lähettää jollekin terveisiä tämän haastattelun lappuun. Niin... No perheelle. Perheelle lähtee sinä terveesti. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta Emil Kussaner ja tsemppiä paljon jääkiekkoharrastuksen pariin. Kiitos.